Tämä on Inkerin ja inkeriläisten historian lyhyt oppimäärä. Syventäviä tietoja saa kirjallisuudesta ja myös luotettavilta internet-sivuilta. Aluksi asemoidaan Inkerinmaa maailmankartalle. Historiallinen Inkerinmaa on Pietarin ympärillä oleva noin 15 000 neliökilometrin suuruinen alue, joka ulottuu Viron rajalta Karjalan kannakselle, niin sanotulle vanhalle ennen viimeistä sotaa olleelle Suomen ja Venäjän rajalle. Inkeri on aina ollut rajamaata, jossa vallanpitäjät ovat sotien seurauksena vaihtuneet. Kuitenkaan se ei ole koskaan ollut itsenäinen valtio, ei edes itsehallintoalue. Inkerinmaa liitettiin Ruotsiin Stolpovan rauhassa vuonna 1617, jonka jälkeen sinne muutti etenkin Suomen itäosista siirtolaisia. Suomalaisia houkuteltiin Inkeriin muun muassa verohelpotuksin, sillä kuningas Gustav II Adolf halusi rakentaa Inkerinmaasta luterilaisen puskurin Bysanttia vastaan. Näin Inkeriin syntyi äidinkieleltään suomalainen ja uskonnoltaan luterilainen väestö, Inkerin suomalaiset. 1700-luvun alussa Inkerinmaan isännyys vaihtui. Venäjä valloitti Inkerinmaan takaisin ja on siitä lähtien pitänyt seutuja hallussaan. 1920-luvun alussa Inkerin suomalaisia oli noin 140 000. Enimmäkseen he olivat talonpoikia. Pietarin kaupungin perustaminen vuonna 1703 vaikutti järisyttävästi Inkerin kehitykseen. Pietarista paisui suurkaupunki, joka vähitellen jyräsi inkeriläiskylät alleen. Samalla se kuitenkin tarjosi ympäristön talonpojille työtä ja mahtavat markkinat maatilojen tuotteille. Kaikki meni kaupaksi. Samanaikaisesti inkeriläisväestö kutistui yhä pienemmäksi vähemmistöksi. Nykyisin inkeriläisiä arvioidaan olevan Pietarin alueella muutamia tuhansia. Pietarissa suomalaisuuden keskuksena toimi Pyhän Marian kirkko. Uudisasukkaita tuli Inkeriin etenkin Karjalan kannaksen pitäjistä ja Savosta. Näin muodostuivat kaksi Inkerin suomalaista ryhmää, äyrämöiset ja savakot, joiden murre ja tavat ja vaatetuskin poikkesivat toisissaan. Kuvassa äyrämöispukuisia naisia. Äyrämöisiä pidettiin vanhoillisina. Heidän pukunsa tunnetaan upeista kirjailuista. Tunnetuin on tuutarin puku. Savakkonaiset pukeutuivat ostokankaista tehtyihin, usein ruudullisiin pukuihin. Äyrämöisten ja savakoiden keskinäisiä avioliittoja ei pidetty sopivina. Jo 1900-luvulle tultaessa savakkojen ja äyrämöisten väliset kulttuuriset erot olivat hioutuneet yhteen ja miltei kokonaan hävinneet. Inkerin suomalaiset eivät olleet ainoita Inkerinmaan suomalaiskansoja. Jo heitä ennen alueella asui vatjalaisia ja inkerikkoja, joita pidetään Inkerin alkuperäiskansoina. Vatjalaisten uskotaan polveutuvan Inkeriin Virosta 200–500-luvulla vaeltaneista ihmisistä. Nykyisin vatjalaisia on jäljellä vain kourallinen ja vatjan kieli on kuolemassa sukupuuttoon. Uskonnoltaan vatjalaiset ovat ortodokseja. Perinteisesti he harjoittivat maataloutta. Kuvassa on vatjalaisten uusi museo Luutsassa. Inkerikot eli inkeroiset kuuluvat vatjalaisten tavoin Inkerinmaan alkuperäisväestöihin. Myös he ovat uskonnoltaan ortodokseja. Inkerikkojen pääasiallinen elinkeino oli kalastus. Inkeroiskielen puhujien lukumäärä lasketaan enää muutamissa sadoissa. Kieli on suomalaisille melko ymmärrettävää. Nykyisin inkerikot asuvat pääasiassa Soikkolanniemellä lähellä Viron rajaa. Laukaan suursatama ja teolliset rakennushankkeet uhkaavat jäljellä olevia inkeroiskyliä ja perinteisiä elinkeinoja, kun kalastusveneet eivät enää pääse merelle Ustluukan suursataman takia ja kalastaminen on kielletty. Inkerinmaa oli perinteisesti maatalousseutua. Maa oli viljelyskelpoista ja pääasiassa hedelmällistä. Suurin osa inkeriläisistä olikin maanviljelijöitä. Maataloustuotteilla riitti kysyntää Pietarissa. Pietarissa oli paljon inkeriläisiä ajureita. Ajuritoiminta olikin inkeriläisille talonpojille merkittävä sivuelinkeino. Inkerin suomalaiset olivat evankelis-luterilaisia.
Ensimmäinen luterilainen seurakunta perustettiin Lempäälään vuonna 1611. Kirkkorakennus purettiin vuonna 1935. Kaikkiaan luterilaisia seurakuntia oli Inkerissä 34. Kuvan maalaus on Eliel Saarisen. Hänen isänsä Juho toimi Lempäälän kirkkoherrana. Neuvostoaikana kirkot suljettiin, rakennukset otettiin muuhun käyttöön tai purettiin. Kuvassa Skuoritsan kirkko ennen sotaa. Joitakin kirkkorakennuksia säilyi ja niitä on kunnostettu. Moni toimii uudelleen kirkkona. Inkerin kansallinen herääminen alkoi 1800-luvun loppupuolella. Kansaa kokosi yhteen yleisinkeriläiset laulujuhlat, joita säveltäjä ja kulttuurivaikuttaja Mooses Putron aloitteesta järjestettiin kaikkiaan 7. Ensimmäiset niistä pidettiin Skuoritsan Puutosissa vuonna 1899. Kuvan laulujuhlat ovat Venjoelta vuodelta 1913. Venjoen juhlakenttä oli kirjaimellisesti perunapellon laidassa, jonne ihmiset olivat saapuneet uusien polkupyöriensä kanssa. Viimeiset laulujuhlat pidettiin Tuutarissa vuonna 1918. Neuvostoaikana laulujuhlia ei saatu pitää. Laulujuhlaperinne elpyi perestroikan jälkeen. Vuonna 1989 monituhatpäinen juhlakansa kokoontui Kelttoon. Sen jälkeen juhlia on pidetty vuosittain, joskin osallistujien määrä on vähitellen hiipunut. Perestroika oli presidentti Mihail Gorbatšovin aloittama prosessi, jonka tarkoituksena sanottiin olevan taloudellisen järjestelmän uudistaminen Neuvostoliitossa. Perestroika aloitti maassa matkan kohti kapitalismia ja markkinataloutta. Neuvostoaikana käynnistyi yksityisten maatilojen kollektivisointi 1920-luvun lopulla. Talonpojat joutuivat luopumaan tiloistaan ja liittymään kolhooseihin. Vastustajia rankaistiin karkoituksilla. Kuvassa kolhoosin naisia Kurkkumaalla. Inkeriläisiä karkotettiin pois kotiseuduiltaan eri syistä. Maatalouden kollektivisoinnin lisäksi Suomen rajanpinnassa olevat kylät tyhjennettiin suomalaisväestöstä ja toisen maailmansodan aikana Neuvostoliiton rintamavyöhykkeeltä suomalaiset siirrettiin Siperiaan ja saksalaisten miehitysalueelta Suomeen. Lisäksi vainon vuosina 1937-38 kymmeniä tuhansia suomalaisia vangittiin ja vietiin vankileirien saaristoon. Monet eivät matkalta palanneet. Vankileirien saaristoksi kutsuttiin Neuvostoliitossa ollutta laajaa vankileirien järjestelmää. Ojennusleireille pakkotöihin lähetettiin poliittisesta toiminnasta tuomittuja, mutta päätyi myös muita vankeja. Pakkotöissä rakennettiin muun muassa kanavia, patoja, rautateitä, tehtaita ja tehtiin kaivostöitä. Inkerisuomalaiset joutuivat leireille, koska heidät oli tuomittu kansanvihollisiksi. Leirejä oli noin 30 000 ja tuomittuja ihmisiä jopa 17-18 miljoonaa. Poliittisia vankia oli noin 14 miljoonaa. Pohjois-inkeriläisiä kulakkeja Hiipinässä. Kirjasalosta Suomen rajanpinnasta karkotettu kutilaisen perhe Irtysjoen varrella Siperiassa. Yrjön Ässi karkotettiin miikkulaisesta Pahtaaraviin. Huolealaisia karkotettuja Kasakstanin puuvilla pelloilla. Lilja Koskinen sai 25 vuoden tuomion Arkangelin vankilaan. Kuvassa hän on vankilassa kuolleen pienen lapsensa kanssa. Toinen maailmansota jakoi Inkerimaan kahtia. Noin 10 000 inkeriläistä jäi Leningradin saartorenkaaseen. Puna-armeijan rintama-alueelle jääneet inkeriläiset siirrettiin maaliskuun lopulla 1943 Siperiaan, Laatokan yli. Moni kuorma-auto upposi sulaan veteen. Saksalaisten miehitysalueella olevat joutuivat elämään kurissa oloissa ja rintaman läheisyydessä olevat seudut jatkuvassa pommituksissa. Kuri oli ankaraa ja ruuasta pula. Vasemmanpuoleisessa propagandakuvassa iloiset inkeriläiset luovuttavat perunoita saksalaisille sotilaille. Todellisuudessa kieltäytymisestä olisi seurannut ankara rangaistus. Oikealla olevaa Hatsinaa johtavaa tietä kutsutaan hirtotieksi. Sen varrella roikkuvat eri syistä kuolemaan tuomion saaneiden hirtettyjen ruumeet varoituksena muille.
Jatkosodan lopulla 63 000 inkeriläistä siirrettiin Suomeen Saksan ja Suomen välillä tehdyn sopimuksen perusteella. Muodollisesti siirto oli vapaaehtoinen. Rauhansopimuksessa Neuvostoliitto vaati pakolla integroitujen kansalaistensa palautusta Suomeen. Näitä ryhmiä olivat Saksan ja Suomen sotavoimiin kuuluneet ja orpolapset. Tulkinnanvaraista sen sijaan oli siviiliväestön osuus. 55 000 noudatti kutsua. Osa sen vuoksi, että heillä oli miehet ja pojat puna-armeijassa, osa päästäkseen kotiinsa. Noin 9 000 jäi palaamatta. Heistä 5 000 pakeni Ruotsiin, noin 4 000 jäi Suomeen. Rauhansopimuksessa Neuvostoliitto vaati pakolla integroitujen kansalaistensa palautusta. Näitä ryhmiä olivat Saksan ja Suomen sotavoimiin kuuluneet ja orpolapset. Tulkinnanvaraista sen sijaan oli siviiliväestön osuus. 55 000 noudatti kutsua, osa sen vuoksi, että heillä oli miehet ja pojat puna-armeijassa, osa päästäkseen kotiinsa. Noin 9 000 jäi palaamatta. Heistä 5 000 pakeni Ruotsiin, noin 4 000 jäi Suomeen. Neuvostoliittoon palaajat eivät kuitenkaan päässeet koteihinsa, junat kulkivat ohi Inkerin. Vielä Viipurin asemalla tunnelma oli petollisen iloinen. Siellä vastassa oli torvisoittokunta ja väki tanssi-iloissa. Toinen maailmansota viimeisteli inkeriläisten hajaannuksen. Nykyisin inkeriläiset elävät täydellisessä diasporassa. Historiallisella Inkerinmaalla asuu enää muutamia tuhansia. Lisäksi Venäjän Karjalassa, Virossa ja Ruotsissa asuu inkeriläisiä. Inkeriä sosiaalisena ja kulttuurisena yhteisönä ei enää ole. Menneestä kyläkulttuurista muistuttavat vain ruostuneet ristit hautausmaalla. Muutamat historian myrskyltä säilyneet rakennukset ja kadonneiden kylien paikoilla yhä kukoistavat sirenipensaat ja omenapuut muistuttavat entisestä Inkeristä. Suomen kieli on menettänyt asemansa inkeriläisten äidinkielenä, vain kaikkein vanhimmat ihmiset puhuvat äidinkielenään enää suomea. Nykyinen inkeriläisyys on mentaalinen ja virtuaalinen tila, joka toteutuu inkeriläisten kohdatessa toisiaan. Kiitos matkaseurasta. Thank you.